Meikäläinen eppukolmekoperi käsittelemään mennä rakkausmaahan katsomaan, mitä jutut jätkä tekee siellä maassa. Tätä on hirveä asia siellä. Mä oon messissä, Sami on oota, mäkin tuun sinne maahan. Joo, tuu vaan sinne. No niin, mennäänpä sinne kakkaan huoneeseen. Joo, en ole ollut täällä vasen. Joo, lolololol. Täällä pussoilla on Ja sit täällä sängyssä on yksi tosi ruma juttu, että... Ja täällä sanotaan säännös, älkää heittäkö, tehdään eri. Kuvataan tubeen lol. Kuvataan tubeen lol. Se oli ihan viimeinen siellä leel. Lol. Se on ihan se on noin alat. Eli tossa joo, tekee, että se on kimppa. Tämmönen kimppa XXX. Mutta mä noin saa bännit aika nopeasti tästä pelistä. Joo, ne lähti pois täältä, että onks täällä missään muualla noita? Joo, mä katson, onks täältä jossain muualla noita, koska... Joo, täällä pitäisi olla muitakin näitä, toivottavasti ei ole. Täällä on joku. Kuvataan tubeen. Kuvataan tubeen. Lol. Sami, miten mä pääsen? Kato. Mä tiedän. Kato, mikäs näistä on? Mä en pääse niihin, kato vaan. Täällä on niitä lisää! Mitäs teette? Ei, mitäs teette? Se on noi alat. Mitäs teette? En mä pääse alas. Sun pitää mennä siitä ovista. Kertokaa mitä teette. Kertokaa aika mitä teette. Lol. Nää kuulemme vaan, että ne on kännissä. Lol. Meni tubeen. Lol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 
vitosessa. Ei kun on tossa ylhäällä. Nää on kuulemma känniläisiä täällä ylhäällä. Täällä on känniläisiä. Tässä on 6. Eiku se, Hankkiperselle. Niin. Hankkiperselle. No niin, täällä on lisää. Ai hankkiperheelle sitten. Niin. Missä oli tää? Mennään dubeen. Tää on tämmönen vaan joku pölö-video. Tää tulee olemaan menemään dubeen tää video. Mut se on kun kännienkin. Täällä oli epäselvää. En viitie sanoa YouTube-videolle. Sanotaan vaan, että kirosana. Menee Tää menee tubeen. Et dubelle. Menee dubelle. Oh, Näetkö Rex mitä mä gets. kirjoitin? Tää. En Näetkö mitä mä kirjoitin tää? Tää menee tubella. Ai niin, me ei oikein lopetella. Tää oli tämmönen hölöpelä-video. Tää tulee YouTubeen tulemaan tänään illalla. Ehkä nytkin. Eli siihen asti se olisi moi moi. Moi.